No niin, nyt on vähän jo tässä testailtu, niin minkälaisia säätöjä olet nyt hakenut? No lähinnä tuohon jousitukseen, että täytyy iskareita ruveta kohta tietämään, kun pari viikkoa ralliin, niin nyt ruveta päättämään, että millä iskareilla nyt kerkeä pojat tehdä sitten ne ralli-iskarit, niin siinä nyt on vähän vertailtu niitä ja katsottu, että mitä lähdetään sitten ralliin tekemään. No miltä se nyt tässä vaiheessa auto tuntuu näille Jyskelän teille? No aika hyvä, on se aika hyvä, että aika pientä säätöä se on tietysti, mutta kun se täytyisi olla sit niinku tosi hyvä sitten, että se luotto siihen, niin että pystyy kunnolla hyökkäämään sillä, mutta on meillä vielä pari päivää aikaa ja nyt ollaan kuitenkin jo niin lähellä, että ei tässä nyt onneksi uutta autoa tarvitse käydä tekemään. No nyt on ajat tässä suomalaistiimissä Toyotalla ja nyt tullaan Suomen M-ralliin, niin minkälainen fiilis on kuljettajille nyt tullaan ajamaan? No onhan se aika hienoa, että kotikisa ja eka kertaa suomalainen käytännössä, niin kuin sanoit, tiimi ja pääsee kotikisa ajamaan. Niin kyllähän ne odotuksetkin voi olla aika korkealla, mutta minä uskon, että tuo auto nyt sopii aika hyvin kyllä näille teille, että aika luottavainen on sen suhteen. Mitä sä luulet, minkälaista tulosta Toyotalta voidaan täällä odottaa? No kyllähän sitä aika moni varmaan voittoa odottaa, eikä se nyt ole tietysti mitenkään epärealistinen, että uskon, että auton puolesta nyt on hyvät mahdollisuudet siihen, mutta onhan ne niin kuin nähty, niin kyllä siihen menee aika moni muukin kovasti, että vaikka miten kotikisa, niin mutta kyllähän se podiumilla olisi varmaan hyvä joku Toyota olla. No ihan omasta kaudesta tähän mennessä, nyt ollaan vähän yli puolen välin, niin mitä mieltä olet ollut omista esityksistä? Esityksistäpä hyvin nimenomaan. Ei siinä alkukaudesta kolahteli aika usein ja niin nyt on ollut vähän tekniikkahaasteita tuossa muutamassa kisassa, mutta pisteitä tietysti saisi olla aika paljon enemmänkin, että se alkukausi meni vähän paikoitellen yliyrittämisen puolelle, mutta ei se oli, tiesin, että se on vaikea, mutta en uskon, että niin hankala, kun ei ollut vähän aikaa mukana ja sitten kun yrittää jätkien kanssa ajaa ketkä on tahkonut samoin teitä ja vuodesta toiseen, niin siinä vähän se riski kasvaa, mutta kyllä nyt Jyväskylään silti, niin vaikkei pisteitä nyt ole hirveästi, niin kyllä täytyy aika reippaasti lähteä heti, että siellä ei paljon voi kyllä ihmetellä, että sen takia on pirun tärkeää tää pari päivää, että saa se auto niinku just mieleiseksi, että sillä voi sitten niinku hyökätä. Mitäs sanot muuten nyt rallin M-sarjan tilanteesta? Tuntuu, että joka kilpailussa siellä useampi ukko, joka pystyy taistelemaan voitosta verrattuna esimerkiksi edellisiin kausiin. Volkkari dominoi ihan täysin. Niin onko tämä nyt laji pikkusen jopa herännyt enemmän eloa kuin Volkkari lähti pois? No on se tasottunut varmaan ainakin. Että yllättävän tasaisia ne autot on kuitenkin siihen nähdä, että säännöt muuttuu jonkin verran tälle vuodelle. Tietysti niin kuin aika tosi hyvin on oltu vauhdissa tällä autolla, vaikka ei joku reilu vuosi vasta tehty tätä hommaa. Mutta on se älyttömän mielenkiintoinen kaikille kuskeille ja katsojille ja kaikille, että eri merkeillä pystyy, että etukäteen on hankala sanoa, että kuka voittaa. Että erittäin tervetullut. Okei, hei, kiitokset tästä. Kiitos.